Kahvitauolla on iso merkitys meidän yritykselle, koska me tehdään luovaa ajattelutyötä. Kyllä se niin kuin tarvitsee sitä, että on taukoja, on semmoisia vapaita ideointihetkiä, niin spontaanit kahvitauot on tosi tärkeitä. Kyllä me ollaan oltu meidän aiempaan ratkaisuun verrattuna niin todella paljon tyytyväisempiä. Valitsimme Agilan sen vuoksi, että halusimme best of the best. Olemme maailman johtava lipunvälitysyhtiö ja halusimme tietenkin maailman johtava kahvilaitevalmistaja. Uuden kahvikoneen vaikutus meidän henkilökuntaan on ollut positiivinen. Työntekijät on ollut kyllä tyytyväisiä, että on niin kuin helppo tehdä se kahvi ja ei ole eroja siitä, kuka sen kahvin tekee, niin siitä on tullut kyllä positiivista palautetta. Agilan valinta on tietysti se ulkonäkö, että onhan se kahvikeittiö Rolls-Royce ja sitten tietysti toisena siihen helppokäyttöisyyteen. Kuka tahansa pystyy käyttämään ja saa huippulaadukkaan kahvinautinnon meidän asiakkaille. Jos kahvikone lähtee, niin minäkin lähden.